Kemian teollisuuden turvallisuuspalkinto kannustaa kemian teollisuuden yrityksiä ja alan oppilaitoksia turvallisuustyön kehittämiseen. Neste Oyj toteutti Way Forward to Safety-kehityshankkeen, joka toi kaikki nesteeläiset mukaan turvallisuuden kehittämiseen. Tämä Way Forward to Safety oli tämmöinen strateginen arvonluontiohjelma, joka me käynnistettiin vuonna 2015. Ja osana sitä me haluttiin kehittää meidän ihmisten sitoutumista turvallisuuteen, meidän johtamisjärjestelmää, urakoitsijahallintaa ja prosessiturvallisuutta. Ja se, mitä me meidän ihmisiltä itse asiassa pyydettiin, oli se, että he miettisivät, että miten heidän oma työ liittyy näihin asioihin ja kuinka he voivat turvallisuutta parantaa. Mä haluaisin kannustaa kaikkia kehittämään turvallisuutta nimenomaan osallistamalla koko organisaation turvallisuustyön taakse. Turvallisuus ei ole pelkästään esimiesten, ei pelkästään turvallisuusasiantuntijoiden tehtävää, vaan turvallisuus kuuluu meille kaikille. Turvallisuus on meidän kaikkien asia. Kehitetään sitä yhdessä.